Jep, tuli taas kaksi leffaa hommattua. Eli tuli hommattua tämmönen leffa. Mitä mä tästä leffasta nyt sanoisin, että tää oli ihan... Kyllä tän kattelee. Ihan kohtalainen leffa. Hyvät niin kuin leffasuoritukset, hyvät näyttelijät ja... Tossa on noita hyviä näyttelijöitä ja... Mitäs muuta sanoisin, että... No kyllä tän kannattaa katsoa. Eli mitä mä antaisin, vuonna 2003 on valmistusvuosi, kestää 2 tuntia 12 minuuttia. Ja... Kyllä mä 3/5 annan tälle elokuvalle. Joo. 3/5 on ihan hyvä tälle. Sitten mun on toinen. Nyt on sitten tää pakosarjan ihan viimeinen kausi, viimeinen DVD:kin hankittu. Tää lopullinen pako. Joo. Että nyt on sitten tääkin sarja kokonaan täynnä sitten. Jep. Ei mulla sitten. No se kestää tunti 28 ja valmistusvuosi on 2009. Jep. Näihin kuviin ja tunnelmiin.